Sitten vuoro on musta keskikokoinen. Seuraavaksi vuorossa on punainen keskikokoinen, musta kääpiö ja valkoinen toi. Tibetin terrieri, Kiinan harjakoira, Cavalier King Charlesin spanieli Bichon Frise, Löfgen, Bichon Havanese eli Havanan koira, Ranskan bulldogki Bostonin terrieri. Sitten meillä on Papillon ja sen stirppurotu Fallen. Seuraavaksi vuorosta Lhasa Apso, Coton de Tulear, Tibetin spanieli, Mopsi. Tervetuloa ison kehän Shih Tzu, Griffoneista Petit Brabançon. Seuraavaksi pitkäkarvainen Chihuahua, lyhytkarvainen Chihuahua sekä Pekinge. Ryhmät 5 ja 6 esiarvosteluun. Best of breed dogs from the groups 5 and 6 to the pre-judging. Thank you. Ryhmät 5 ja 6, olkaa hyvä.